mun mielestä meillä on hyvä joukkuehenki, siinä on hyvä sekoitus sillä tai meillä on itse aika paljon nuoria, ne tuo sellaista aika hyvää pilkettä sinne päivittäiseen tekemiseen. Mun mielestä on ainakin hauska kuunnella niitä kaikkia toilailuja sun muita viikonlopun jäljiltä. No juu, pysy itsekin nuorena, kun kuuntelee niiden tarinoita, että on kaikissa viljelyksissä. Se on ihan hauska. Just se on vielä hauska, että miten niinku iloisen mielen jätkät on niinku aina, että aamusta toiseen niin tulee tänne näin, niin se niinku tarttuu hyvin niinku kaikkiin sitten. Hyvä henki. Kyllä on tosi monta. No kyllä noin nuorisolaiset aika paljon ilmeisesti viestää, että ne vanhemmin just tietysti on vähän jo perhettä ja tuommoista, niin vie enemmän aikaa, mutta kyllä siellä tietysti treenin jälkeen aina käydään syömässä jollain porukalla. Ja sillä ei tule oltua, mutta kyllä noiset ovat käyneet kaikennäköistä lasersotaa ja mitä kaikkea teinipoikien harrastuksiin kuuluu. Ei hyvä, niin. Niillä on hauska homma siinä menossa.